kun joka paikasta tuli viestiä, että viranomaisten välinen yhteistyö ei toimi. Se oli toinen juttu, ja toinen oli sitten se, että annettiin asioiden niin kuin eskaloitua tai kehittyä tosi niin kuin pitkälle ja tosi vaikeisiin tilanteisiin ennen kuin niihin niin kuin mentiin mukaan auttamaan tai puuttumaan ihan mitenpäin haluaa ikinä sanoakaan. Eli tämä viranomaisyhteistyön puute ja sitten tämä varhaisen puuttumisen niin kuin ongelmatiikka, nämä oli niitä asioita, mitä haluttiin sitten ruveta niin kuin selvittää, että mitä pystyttäisiin löytämään niihin. Me tehtiin kotimaassa niin kuin tutkimusta, että minkälaisia hankkeita oli olemassa. Sitten heti kansainvälisesti tutkimusta ja sitten löydettiin niin kuin tämä Hollannin malli, jota ei siellä kutsuta liputtamiseksi, vaan se on tämmöinen referenssi niin kuin tietokanta. Ja siinä on niin kuin kysymys siitä, että millä tavalla niin kuin välitetään viranomaisille ja muille ammattilaisille, jotka toimii nuorten kanssa, tietoa siitä, että heistä kukin on mukana jo tällä hetkellä auttamassa sitä nuorta. Eli millä tavalla saa kytketyksi toisiinsa nämä tahot, jotka on sen nuoren ympärillä, jolla kenties on sitten jotain vaikeutta niin kuin elämässään. Ja me kutsutaan niin kuin tätä huolen liputtamiseksi. Me ei kutsuta sitä tämän nuoren liputtamiseksi, vaan huolen liputtamiseksi. Eli annetaan merkki muille, että me haluttaisiin niin kuin auttaa tätä nuorta. Haluuko joku muu olla mukana tässä auttamisessa? Tämä oli se perusajatus. No minkälaisia kokemuksia siellä Hollannissa sitten oli ollut, että menitte tutustumaan paikan päälle? Totta kai Hollanti on hyvin erilainen ympäristö kuin mitä Suomi. Tämä oli Rotterdamissa, oli lähtenyt liikkeelle tämä kuvio. Siellä oli tapahtunut hyvinkin niin kuin murheellisia tapahtumia perhepiirissä. Ja siitä aiheutui niin suuri niin kuin haloo, että poliitikkojen oli pakko niin kuin reagoida, että jotain pitää tehdä jotain konkreettisempaa juhlapuheiden niin kuin lisäksi. Et ei auta, että vaan niin kuin suunnitellaan ja ollaan huolestuneita, vaan oikeasti pitää tehdä jotain. Ja siellä sitten tuli ajatus siitä, että miten voitaisiin linkittää niin kuin eri toimijat toisiinsa, että voitaisiin yhdessä koordinoidusti auttaa sitten niitä nuoria jo siinä vaiheessa, kun ne on autettavissa, että ei ole tilanne vielä mennyt tosi pahaksi. Että sehän Rotterdam on semmoinen satamakaupunki ja siellä on niin kuin hyvin paljon eri kansalaisuuksia ja siinä niin kuin 90-luvun lopussa niin ne kärjistyi ne ongelmat siellä ja siinä lähdettiin kokeilemaan tämmöistä niin kuin liputusjärjestelmää ja se ensimmäinen projekti meni vähän huonommin, siitä ei oikeastaan saatu mitään, mutta se jäi elämään siellä ja sitten vuonna 2000 tuli uusi pilotti, joka osoittautui sitten niin kuin tosi menestykselliseksi ja niin se levitettiin niin kuin ihan Rotterdamin kaupungin kaikkiin toimijoihin, muun muassa niin kuin toi metro on mukana siinä järjestelmässä myöskin, hehän kohtaa nuoria tietysti tosi paljon ja tällä hetkellähän se on sillä, että 2010 se laajennettiin koko Hollantiin se järjestelmä, eli se toimii niin kuin joka paikassa. Ne kaikki järjestelmät on toisissaan kiinni. Eli jos yksi kunta on huolissaan nuoresta ja sitten nuoren perhe muuttaa toiseen kuntaan, niin silloin se huoli siirtyy mukana siinä, ettei tarvitse sen uuden kunnan aloittaa tyhjästä, niin kuin meillä on tilanne, että kun Espoosta muuttaa perhe Vantaalle, niin auttaminen alkaa nollasta. Ja tosiaan 2010 tuli tämä laki Hollantiin, että koko Hollannissa pitää tämmöinen järjestelmä pyöriä. Ja jos esimerkiksi Rotterdamista puhutaan, niin siellä on tällä hetkellä niin 2000 tämmöistä huolenliputusta kuukaudessa. Ja 200 tämmöistä liputusta, että niistä tulee lippupari. Eli enemmän kuin kaksi tai enemmän ihmistä on huolissaan samasta henkilöstä, jolloin käytännössä lähtee niin kuin tämä homma pyörimään. Et yhdestä ei vielä niin kuin reagoida, ajatella, että se on vain niin kuin yhden ihmisen näkökulma. Et kuka muu ei ole huolissaan, niin ei vielä kannata niin kuin reagoida. Nyt puhutaan varhaisesta vaiheesta nimenomaan. Mutta sitten kun kaksi on, jotka on eri organisaatiosta, niin silloin tämä auttamisprosessi lähtee liikkeelle. Eli Hollannissa ovat olleet erittäin tyytyväisiä. Tämä on niin kuin pitkälti valtion ja kuntien yhteistä toimintaa. Ja niistä kokemuksista mekin sitten ammennettiin.